Hallitus aikoo rajoittaa kännyköiden käyttöä koulussa ja myös opetushallitus suositteli hiljattain, että kännyköiden käyttöä pitäisi rajoittaa tunneilla, mutta myös välitunneilla. Mitä on tulossa ja millä aikataululla siitä puhutaan nyt? Studiossa opettajataustainen SDPn kansanedustaja Pia Hiltunen ja sivistysvaliokunnan varapuheenjohtaja perussuomalaisten Ari Koponen. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ari, minä kysyn sinulta hallituspuolueen edustajana, että mitä nyt on siis tulossa, onko tulossa kännyköiden täyskielto? Anders adler kreutz sanoi uutissuomalaisen haastattelussa opetusministeri, että ei ainakaan kännyköiden täyskielto kokeilua ole tulossa. Mutta mitä on tulossa ja millä aikataululla? No kyllä perussuomalaisten linja on tässä ihan, ihan selkeä, että me halutaan kouluihin kännyköihin täyskielto. Toi oli toisaalta opetusministerin kommentti Toisaalta lupaava, että, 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 että ei tarvittaisi kokeilua, että mentäisikö suoraan siihen täyskieltoon, että, että, että sitä toivotaan ja hallituksen esitys näillä näkymin tästä on tulossa joulukuun alkupuolella, että, että, että sitä jäädään nyt odottamaan, mutta kyllä tässä semmoista ihmiskoetta meidän lapsilla ja nuorilla pidetään yllä, että, että, että kyllä tämä pitäisi mahdollisimman nopeasti saada poikki ja järkevöitettyä asiaa, eli koulukoihin kännyköiden täyskielto. Mm. Pia, mitä sinä arvelet, että mitä sieltä tulee? No kyllä me SDPssä ollaan valmiita myös tarkentavaan lainsäädäntöön tässä kännyköiden käytössä koulussa, mutta ei lähtökohtaisesti tai ajattelen, että täyskielto ei ole ratkaisu, että se, että tällä hetkellä pystytään jo rajattamaan kännyköiden käyttöä ja se monessa koulussa toimiikin, mutta se, että Ehkä sitä ennakoivaa lainsäädäntöä voidaan tarkentaa niin, että opettajalla on paremmat valmiudet sitten puuttua tähän kännykän käyttöön häiritsevissä tilanteissa ja tarpeen mukaan ryhmä, ryhmänsä tuntien. Siis opettajahan pystyy jo nyt puuttumaan kännykän käyttöön häiritsevissä tilanteissa, mutta miten sitä lakia sitten pitäisi SDPn mielestä muuttaa? No sillä tavalla, että lainsäädännössä on määritelty tarkemmin, että opettaja voi esimerkiksi kerätä tunnin alussa puhelimet jo sinne kännykkäparkkiin tai miten on yhdessä sovittu sitten käytännössä tämä tilanteen hoitaminen, niin osalla ryhmistä se varmasti on tarpeen ja isommilla oppilailla erityisesti, että yläkoulun puolella näkisin, että siinä on varmastikin hyötyä. Eli kännykät pois luokkatunnelta, mutta välitunneilla kyllä niinkään. No, tällä hetkellä monessa koulussa on käytäntöä, että esimerkiksi on välitunti ja liikuntavälitunti ja on tavallaan rajattu jo siellä koulun järjestyssäännöissä ja tämän suuntaisesti mun mielestä täytyykin toimia, että koulut pystyy itse myös vaikuttamaan siihen ja meillä on ammattitaitoiset opettajat ja hyvät, hyvät, toimintamallit monessa koulussa, niin sillä tavalla jatkossakin. Ari, minkä takia täyskieltä? Miksi ei tämmöistä systeemiä, että välitunneilla voisi lapset sitten käyttää sitä kännykkää välillä? No, tässä etenkin vasemmista puolueet puhuu paljon tasa-arvosta, ja, ja tämänhetkinen tilannehan ei ole tasa arvo niin että Se olisi tasa-arvoa kaikkia lapsia kohtaan, että, että saataisiin täyskielto, eli, eli kännykät lokeroon, kun tullaan kouluun, ja kännykät lokerosta pois, kun lähdetään koulusta. Toki siinä pitää ottaa huomioon esimerkiksi sairaudet ja muut tämmöiset, mutta se omaa maalaisjärjen käyttöä sitten, että, että tehdään semmoista lainsäädäntöä. Yksi asia tämä, tuota, mistä puhuit, välitunnit, Hallitus haluaa puuttua suomalaisten liikkumattomuuteen ja, ja tämä on yksi asia, jos miettii vaikka omaa kouluaikaa. Välitunnit oli liikkumista. Me liikuttiin jatkuvasti ja tähän liittyy myös sitten tämä sosiaaliset taidot. Eli liikkuminen ja sosiaaliset taidot, niin, niin nämä on välitunneilla isossa, isossa roolissa ja, ja, ja jos siellä kännyköitä vaan katsotaan, ne jää, ne jää kokonaan pois. Eli sen takia myös välitunneilla. Niin nuorten kun, kuntohan on tunnetusti laskenut, että eikö sellainen sitten, että jos kännykät poistettaisiin myös välitunnelta, niin auttaisi siihen, että nuoret liikkuisi enemmän? No semmoisia käytänteitä myös tällä hetkellä on, on ihan samaa mieltä siitä, että liikkumiseen pitää kannustaa ja muun muassa sillä tavalla, että koulun pihat voisivat olla vielä suotuisammat sille liikkumisella ja paremmin suunnitellut siihen. Mutta se, että tiedän, että myös sellaisia käytänteitä on, että esimerkiksi puhelimia on käytetty hyödyksys siihen, että on jotain kävelyhaasteita tai muita, mihin sitten ollaan pystytty QR-koodeilla ja muilla niin kuin tekemään tietynlaisia tehtäviä, että kännykän käytössä itsessään ei ole sinänsä vikaa, jos no, sitä mutta käytetään eikö se liikkuminen, liikkuminen, lisääntyisi, jos kännykät otettaisiin pois myös välitunneilla, eikä siellä sitten vaan scrollailtaisi kännyköillä ja somessa? Niin, no siinä on monenlaiset, jos ajatellaan sosiaalisia suhteita, niin kyllä mä itse näen, että myös sen niin somen ja puhelimen kautta voi niitä sosiaalisia suhteitakin hoitaa. Ja en tarkoita, että tukisin sitä ajatusta, että jokainen olisi kaikki välitunnit ja tunnit puhelimella, vaan että ne koulukäytänteet, että tälläkin hetkellä enemmän pitäisi keskustella vapaa-ajan puhelimen käytöstä. Niin. Mm. Ari, kannattaako niitä kännyköitä kokonaan lapsilta pois ottaa, jos niitä voi hyödyntää myös? opetustilanteissa? Joo, kyllähän maailma digitalisoituu tällä hetkellä ja, ja, ja ei, ei tässä olla siihen, siihen puuttumassa, että niin kuin sanoin, niin maalaisjärkeä saa käyttää, että, että, että jos jossain opetustilanteessa tarvitaan kännykää, niin silloin ne pystyy varmasti sieltä laatikosta ottamaan ja niitä käyttämään, mutta, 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 mutta kyllähän tunneilla on myös esimerkiksi tietokoneita käytössä, että, että, että uskon, että näillä pystytään mm. hoitamaan se opetus kyllä varsin hyvin. Niin Silloinhan ei puhuta täyskielosta, jos puhutaan siitä, että voidaan hyödyntää puhelimia opetustilanteissa. Silloin puhutaan juuri tästä, että opettajilla ja kouluilla on mahdollisuus säätää itse se että tavallaan, että missä tilanteissa sitä puhelinta käytetään. Ja se on juuri sitä ennakoivaa lainsäädäntöä, mitä tässä myös meidän puolesta tuetaan. Niin, niin kuin sanoin tästä maalaisjärjen käytöstä, että, että, että kyllä sitä saa käyttää. Ja jos tällaista täyskieltoa lähdetään tekemään sitten, niin kyllähän tämä siinä laissa otetaan huomioon tällaiset asiat, että et mm. Että näe tässä mitään, mitään ongelmaa. Miten sä vastaat näille joillekin asiantuntijoille, joiden mukaan täyskielto vaarantaa lasten perusoikeuksia, että lapsille kuuluu, ku, kuuluu se kännykkä ja se on perusoikeuksiin puuttumista, jos heiltä se pois otetaan? No Suomessa nämä perusoikeudet on mennyt aivan liian pitkälle. Et, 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 kyllä tässä pitää lasten ja nuorten parasta ajatella ja tässä tilanteessa on se, että ne kännykät pystytään pois ottamaan. Et, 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 mm. Tässä, niin kuin sanoin, niin menty aivan liian pitkälle. Onko perusoikeuksien kanssa menty liian pitkälle? No en koe sillä tavalla, että oltaisiin menty, mutta niin kuin sanoin, niin se, että lapsella on myös oikeus koulurauhaan ja turvalliseen oppimisympäristöön ja mahdollisuuteen oppia parhaan mukaan. Ja siinä ajattelen just näin, että ne puhelimet, joku tarvii matkalla sitä soittaa kotiin mennessä tai tullessa tai jos sattuu jotain, niin ne tulee sinne kouluun tavallaan mukana, että sillä tavalla näen sen myös niin tärkeänä siinä suhteessa, mutta se, että tarvitaanko koulupäivän aikana ja millä tavalla, niin eihän meillä minkään asian suhteen ole se, että voit toimia siellä ihan millä tavalla haluat tai ottaa energiajuomia tai mitään muitakaan häiritseviä esineitä ja asioita. Että tämä liittyy minun mielestä tähän samaan mm. asiaan. Minkälaisia esimerkkejä, onko meillä Suomessa kouluja, joissa on kokeiltu tämmöistä, että puhelimet kerätään pois ja minkälaisia esimerkkejä siitä on? No kyllä, oltiin esimerkiksi sivistysvaliokunnan kanssa kanssa tota, alkuviikolla Oulussa käymässä ja siellä siellä käytiin yhdessä koulussa ja, ja, ja siinä ainakin opettaja sanoi, että he kerää, kerää näitä puhelimia pois, pois ennen oppitunnin alkua ja, ja siellä tämä oli toiminut hyvin, hyvin että et, et se on hyvä, mutta niin kuin äsken nostin esiin sen tasa-arvoasian, että et, et, jossain asia toimii ja jossain ei ja sehän ei voi olla niin, vaan vaan kaikilla oppilailla pitää olla mahdollisuus oppia niin hyvin kuin pystyy ja, ja, ja tämä toisi opettajille myös selkänoja ei tarvitsisi miettiä sen enempää, vaan se olisi automaatia, että kun tullaan kouluun, niin puhelimet jää ja lähdetään koulusta, niin puhelimet otetaan mukaan. Mitä Pia vastaat siihen, että, että jos ei tule tällaista täyskieltoa, jos tuossa niin selkeät ohjeet, vaan vähän niin kuin koulujen mukaan tai opettajien mukaan mennään, niin se sitten loisi epätasa-arvoisia tilanteita eri koulujen, koulujen välillä ja eri nuorten oppimisympäristöihin. Mm. Sehän on ihan totta, että tällä hetkellä jo Suomessa ja eri kunnissa on erilaisia käytäntöjä ja niin kuin muidenkin asioiden suhteen, että jos puhutaan tasa-arvosta, niin meillä on aika paljonkin kehitettävää tämän asian tiimoilta. Mutta niin kuin sanoin, niin opettajalla on paras oppilaan tuntemus siellä koulussa ja se, että millä tavalla niitä hyödynnetään, niitä älylaitteita, niin ei se tavallaan poista sitä tai ei lisää epätasa-arvoa minun mielestäni tässä asiassa. Mm. Niin, mm. mitä vastaat Pialle, että opettajat tuntee ne ja tietävät, että mitä pitää tehdä? Kyllä, myös opettajia on erilaisia, että, että tämä olisi helppo tilanne, että, että saataisiin tämä täyskieltovoimaan tässä asiassa. Ja niin kuin maailmalta ollaan, maailmalla nähty, niin, niin, niin tähän suuntaan ollaan menossa, että Australiasta uusin, että ollaan sosiaalista mediaa kieltämässä jo lapsilta ja nuorilta. Ja, ja näen tämän ihan oikeana suuntana, että, että, että sen verran levottomuus on lisääntynyt oppimistulosta laskenut Suomessa, että kyllä että, haluan, että, että, että nämä asiat saadaan Suomessa käännettyä. Ja aina sanotaan, että no eihän tämä ratkaise sitä kokonaan. No ei ratkaisekaan. Tämä on yksi asia, mikä veisi sitä oikeaan suuntaan ja, ja maailmalla ollaan tähän suuntaan menossa ja Suomen pitää ehdottomasti seurata siinä mukana. Mm. Sä oot ollut itse opettajana, minkälaisia no. kokemuksia sinulla on niistä kännyköistä tunneille ja koulussa? No sillä tavalla hyviä kokemuksia, että on voitu juuri käyttää niissä tilanteissa esimerkiksi tietovisoja tai muita, missään sitten oppilaat monesti haluakin käyttää puhelinta. Toki me ollaan siinä tilanteessa, että koulujen tehtävä on tarjota opetusmateriaalit ja välineet, että, että periaatteessa voitaisiin olla pädeillä tai tietokoneilla sitten näissä tilanteissa. Ei ole, ei ole, ollut minun aikana ongelmia. Myös silloin, kun olen itse ollut alakoulussa muun muassa, niin on kännykät kerätty talteen, että tämähän ei ole mikään ihan uusi ilmiö tai uusi asia, että toki tänä päivänä vielä yleisempää, kun puhelimet hallitsee pitkälti sitä nuorten, nuorten elämää kuitenkin, mutta niin kuin sanoin aikaisemmin, niin mä ajattelen, että kun kouluissa me pystytään tätä sääntelemään jo nyt ja varmasti tulevaisuudessa vielä paremmin ja se, että jos jokainen opettaja saa sen selkänojan sinne, että uskaltaa toimia tällä tavalla ja tietenkin siinä käydään silti se keskustelu joidenkin oppilaiden kanssa mahdollisesti, että miten tähän suhtaudutaan, vaikka se olisi kirjattu lakiin tai siitä olisi tietynlaiset käytänteet, niin eihän kaikki siltikään aina välttämättä noudata niitä, mm. mutta se, että vapaa-ajan käyttö, niin siihen puuttuminen, se on toki lainsäädännöllä aika mahdotonta, mutta ehkä esimerkillä ja yhteiskunnallisella keskustelulla voitaisiin viedä sitä eteenpäin. Myös aikuisten esimerkki siinä, tarvitaan niitä kontakteja ja käydä keskustelua muutenkin kuin siellä sosiaalisen median kautta. Mm. Niin Ariikka sanoit, että kävitte Oulussa tutustumassa koulun tilanteeseen, mutta että minkälaisia esimerkkejä maailmalta on, että tämmöisiä täyskieltoja on maailmalla jo kokeiltu? No, siellä on kokeiltu ja niistä on ollut, ollut tota hyviä tuloksia, että, että, että juuri sen takia myös Suomen pitää mennä... Missä mennä. maissa on kokeiltu ja minkälaisia tuloksia? No esimerkiksi Ranskassa on kokeiltu ja, ja, ja nyt, tota, niin kuin sanoin, niin Australiassa ollaan menossa siihen suuntaan. Ett, että nämä kaksi nyt maata ainakin heti ensimmäisenä tulee tässä mieleen. Että, että, että Suomi <hah> voisi näissäkin olla etujoukoissa ja, ja, ja suunnata näiden maiden perässä niin sinne suuntaan ja, ja, ja niin kuin tässä on nähty, niin väkivalta lisääntyy, oppimistulokset heikkenee, koulut rauhattomia paikkoja ja kyllä näillä on ihan selkeä yhteys älypuhelimilla tähän, tähän asiaan. Sen takia Kerro on... vielä siitä, siitä, Ranskan kokeilusta, että minkälaisia tuloksia sieltä oli, muistatko niitä tarkemmin? En tarkemmin muista, mutta oikein suuntaisia tuloksia oli. Keskittymiskyky parani. Mm. Niin, sä ollut silloin, kun sä olit opettajana, niin sinähän keräsit pois lapsilta tunneille, kännykät ja mitä, minkälaisia, tuliko sieltä palautetta, mitä, mitä sä itse sen, miten itse koit sen opettajana? No itse asiassa ei ole ollut tarvetta kerätä kännyköitä pois se Ai joo, mä ja joo, väärin siitä, joo, Ei vaan omana just... kouluaikana meiltä on kerätty silloin ah, lapsena, okay. mutta, tämä, mutta tämä ei, ole, ei ole ollut tarvetta kerätä. Että kyllä se, jos se koulun on ja sitä valvotaan ja se vaatii valvontaa, että mm -hmm. siellä puhelimilla ei olla, jos koulun järjestyssäännöt sanoo, että siellä ei olla. Että ei, ei ole ollut tällaisia ongelmatilanteita. Mm -hmm. Isompien oppilaiden kanssa se on tietyllä tavalla myös motivoinut, että jos on äh, oppimiseen ja tämmöisiä niin kuin haasteita tai muita, että vähän siinä koulumotivaatiossa hankaluuksia, niin sitten on voitu ottaa tällaisia käytäntöjä juuri, että kun hommat on tehty, niin voi olla hetken puhelimella tai jotain muuta. Että et, et, sillä tavalla näen, että siitä on myös ollut hyötyä. Niin, kun katsotaan tutkimusta, että minkälaisia vaikutuksia kännykällä on lapsiin, niin sinä sanoit, että siellä on niin kuin valtava koe, ihmiskoe kouluissa meneillään tällä hetkellä, niin mitä tarkoitat sillä? No sitä, että nämä sosiaalisen median sisällöt on, on semmoisia, että, että, että ne ei ole hyväksi meidän lapsillemme. Että, että just mm. juttelin tässä yhden äidin kanssa muutama viikko sitten ja hän sanoi, että, että, että lapsi kun alkoi käyttämään eri sosiaalisen median alustoja ja katseli sieltä videoita, niin hän muuttui ihan täysin. Hän muuttui aggressiiviseksi, levottomaksi ja, ja hän pisti stopin tälle, otti kännykät pois, ei saanut enää katsoa näitä, lapsi muuttui takaisin heti. Niin ns. normaaliksi, eli, eli rauhallinen ja, ja, ja empaattinen ja, ja, ja näitä sosiaalisia taitoja näkyy heti enemmän. Mm. Että, että, et, tässä on ihan selkeä suunta. Niin sitähän on tutkittu aika paljon, että minkälaisia vaikutuksia kännyköillä on lapsiin ja nuoriin. Ja me puhutaan tällä hetkellä nuorten mielenterveyskriisistä. Nuorten masennustilastot on nousseet aika, aika, aika mm. valtavasti ja myöskin nuorten ahdistus ahdistus on lisääntynyt, ADHD on lisääntynyt, keskittymishäiriöt on lisääntyneet. Samoihin aikoihin, kun kännyköiden ja älypuhelinten käyttö on lisääntynyt, niin mitä me tiedetään siitä? Onko näillä asioilla yhteyttä? No kyllä niillä varmasti on yhteys, että eihän siitä pääse mihinkään. Et itse ajattelen sillä tavalla, että kohtuu käyttö. Totta kai meillä on tänä päivänä niin paljon erilaista ja huonoa sisältöä myös saatavilla, Lapsille, mikä ei kuulu lapsille, eikä, enkä koe, että aikuistenkaan tarvitse sellaista kattoa. Et, et se, että miten sitä rajataan, mutta koska yhteiskunta digitalisoituu, puhelimet ei tule poistumaan, niin jos me jätetään koulu sen ulkopuolelle, että me ei opeteta tällaista kriittistä ajattelua ja mm. kohtuukäyttöä ja oikeanlaista suhtautumista, niin kyllä siinä ollaan tulevaisuudessa suuremmissa ongelmissa. Ja Kodit on varmasti sitä suuremmissa ongelmissa myös. Mm. Et sillä tavalla näen sen, että totta kai se rajaaminen jollakin tavalla, mutta väittäisin, että koulupäivän aikana tähän puututaan huomattavasti enemmän ja paremmin, entä siellä pystytään siellä vapaa-ajalla puuttumaan. Mm. Ja siksi mä näen, että niin tämä on hyvä, että me keskustellaan tästä. Ja se on todella huolestuttavaa, että pahoinvointi lisääntyy ja, ja mielenterveys heikkenee nuorilla, että, että se on ihan niin kuin selvää, että sille asialle pitää pystyä tekemään jotakin ja puuttumaan juurisyihin, että sitten meillä on tietenkin sosioekonomiset asemat ja eriarvoisuus yhteiskunnassa, että muutakin, entä tämä puhelin, että ei pelkästään ratkaise näitä asioita. Mm. Joo, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin tämä ei ole mikään semmoinen silver bullet, mikä ratkaisee kaiken, mutta tämä, tämä vie asioita oikeaan suuntaan ja ihan niin kuin edustaja Hiltunen puhui tossa, niin koteihin on vaikea, vaikeampi lainsäädännöllä puuttua, että, että näihin koulutiloihin me pystytään sillä puuttumaan ja, ja sen takia näen sen tosi tärkeänä, mutta aivan kuten tässä tuli aikaisemminkin esiin, niin kodeilla on iso vastuu, mm. että et, mietitään, että jos lapsilla olisi perusasiat kunnossa, he nukkuisivat tarpeeksi, söisivät hyvin, liikkuisivat, niin mä luulen, että jo se auttaisi aika paljon tähän tämän hetken mielenongelmiin, mitä, mm -hmm. mitä on kasvavissa määrin. Että, että, että myös kodin vastuuta ei voi poissulkea, että, että siellä tarvitaan sit niitä rajoja. Mm. Ja sä sanoit, että, että Australiassa on tulossa siis jonkinlainen uudistus, eli siellä kielletään kännykät ala, jo, jo, tiettyyn ikärajaan. Sos ah, kyllä sosiaalinen media... Mediat kiellettäisiin tiettyihin iki, ikäryhmiin asti, että, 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 että ei sekään siellä valmis ole, mutta, mutta, mutta sinne suuntaan ollaan menossa. Että, mm. että, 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 sieltä saa varmasti sitten, kun hetähän lähtee, niin lisää tietoa, mutta, mutta kyllä mun omasta mielestäni suunta on tässä, tässä ihan selkeä, että, että, että ongelmat lisääntyy näiden sosiaalisten medioiden alustojen kautta. Kyllä ja se on ihan tutkittua, että esimerkiksi kanadalainen Jonathan Hyde on käynyt läpi tätä nuorten mielenterveysongelmaa aika laajasti länsimaissa tutkimusryhmänsä kanssa ja kyllä hän on katsonut sitä, että mitä kaikkia muita indikaattoreita siellä mahdollisesti voisi olla taustalla, niin hän on tullut siihen tulokseen, että tämä kännykät ja älypuhelimet ja sosiaalinen media on, on se niin kuin yksi isoin syypää. Tähän. Ja, ja, ja sitten esimerkiksi Ranskassa tutkijat suositteli juuri, että älypuhelimiin ja someen tulisi tämä niinku ikäraja, muistaakseni 14, niin miltä tämmöinen kuulostaa, että tulisi tämmöinen tiukempi ikäraja, että nytkinhän jo jonkinlaisia mm. ikärajoja siellä on, mutta että tulisi ihan niin, että faktisesti, että, että sulla olisi vaikka niinku 14 vuoden ikäraja, että sitä ennen älypuhelimia ei saa käyttää. Mm. Niin, älypuhelimia ei saa käyttää vain sosiaalisen median so niin, so sovelluksia. Sama, niin, niin. niin, eli jos ajatellaan tätä niin somepuolta tai tätä sovelluksia, niin pa paljon on huonoa. Ja niin kuin sanoinkin, että siellä on sellaista sisältöä, mikä ei kuulu lapsille eikä kenellekään muulle välttämättä ole hyödyllistä kasvun ja kehityksen ja mielenterveyden kannalta. Mutta että on siellä myös hyvää. Ja siellä on esimerkiksi vähemmistöryhmiä, jotka pystyy verkostoitumaan ja saa tavallaan myös vertaistukea. Sieltä löytyy hyviä erilaisia kokkausvideoita, liikuntaohjeita, kaikkea, kaikkea muutakin, että en näe sitä pelkästään huonona, että juurikin se oikeanlainen käyttö sitten ja toki ne algoritmit sitten tällä hetkellä on sen verran haastavat, että ne sitten syöttää entistä enemmän, jos voit jo huonosti ja saat, tavallaan saat sitä huonoa sisältöä, niin se on niin kuin väärä suunta ja kyllähän näihin pitää pystyä puuttumaan, mutta se, että mikä se ikäraja ja miten sen valvonta sitten, jos se lainsäädännöllä kiellettäisiin. Että tällä hetkellähän myös niissä sosiaalisen median sovelluksissa on ikärajat. Mm. Älypuhelimet Mut, vaikka kielletään. Niin, kokonaan tietyllä. puhelimet kokonaan alle 14 pois. 14 mm. pois. No, mikä on vaihtoehto sille? Onko se sitten, että on entisaikojen kännykät, joilla soitetaan ja voi lähettää tekstarin? Niin, ja, niin. ja sitten sen jälkeen otetaan pädikäteen ja etsitään sieltä kautta sitten ne muut asiat. Että en tiedä, millä tavalla sitä valvottaisiin ja mikä on sitten, mutta on se sitten niin samaa mieltä, että et se ra rajoittaminen ja juurikin nämä perusasiat kuntoon siellä kodin, kodin puolessa. Ja tietää itsekin, että kun selaat pitkään puhelinta tai muuten tuollaisia lyhyitä videoita, niin kyllähän se keskittymiseen vaikuttaa. Mm. Et sitten niin liikunta on hyvä vastapaino sille ja tavallaan semmoinen niin kun perusarja-asiat kuntoon. Että rajat on rakkautta myös siellä kodin puolessa. Miten Sari sanot tuollaiselle ikärajalle? No mä näen sen hyvänä asiana, että niin kuin tässä, tässä puhuttiin, mm -hmm. että... että Olisiko sitten näitä kännyköitä, millä pystyy soittamaan ja muuten pitää yhteyttä sitten, että et, et Nokia uuteen nousuun tällä. No niin, minkälainen ikäraja olisi hyvä? No en mä lähestä tässä. tää nyt kokeillaan, mitä oli Australiassa, oliko se 12-14-vuotiaille asti, että et, et, siinä varmaan ihan hyvää pohjaa. Viime kesänä julkaistu muuten YK-raportin mukaan, niin pelkkä älypuhelimen läsnäolo tunnilla heikentää oppimista, että vaikka sitä käytettäisiin, vaan se olisi siinä vieressä, niin se, sekin jo heikentää oppimista. Ja sitten jos puhelinta käytetään kesken tunnin, niin oppimiseen palautumiseen voi mennä jopa 20 minuuttia. Että nämä on aika selkeitä lukuja, niin tuota, minkälaisia muutoksia te nyt ounastelette, että mitä sieltä oikeasti tulee, että miten lainsäädäntö nyt sitten tulee muuttumaan, kun se eduskuntaan tulee? No tiedän, että osa hallituspuolueista on myös edustanut tätä näkemystä, että siihen ennakointiin voidaan vaikuttaa, että et täyskielto on teidän, teidän näkemys, mutta se, että kun siellä koulun järjestyssäännöissä voidaan jo tällä hetkellä rajata puhelimen käyttöä, opettajalla on oikeus ottaa häiritsevää esine oppitunnilla pois, niin se ennakointi tarkoittaa sitä, että siellä lainsäädännössä lukee, että oppitunnilla voidaan kerätä puhelimet vaikka sinne parkkiin. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että siellä koulussa opettaja tuntee sen ryhmän, kun he tulevat luokkaan. niin Siellä voi olla käytäntö, että tällä äidinkielen tunnilla kerätään, että jokainen oppilas tuo sen sinne lähtökohtaisesti mm. jo heti alkuun. Et, et se, se riippuu varmasti ryhmästä, opettajasta, opetettavasta aineesta ja miten sitä käytetään. Että, mm. Tämmöiseen, tämmöiseen niin kuin, tarkentavaan lainsäädäntöön. Ari, mitä sä arvelet, että mikä on todennäköisin, että perussuomalaiset haluaa sitä täyskieltoa, mutta että mikä se oikeasti on se, mikä tulee sieltä, sieltä lainsäädäntöön? Mä luotan, että opetusministerillä on tarpeeksi johtajuutta ja sieltä tulee suoraan mm -hmm. täyskielto. Se olisi simppeli asia tuoda kouluihin, eli tuut mm -hmm. kouluun, niin kännykkä pois ja lähdet koulusta, niin kännykkä mukaan. Suomen pisätulokset on ollut pitkään laskusuunnassa, niin mistä se johtuu? Minkälaisia syitä opettajana näet siellä taustalla? Joo, on yhteinen trendi OECD-maissa, että sillä tavalla ei olla poikkeavassa asemassa, mutta se, että mitä on taustalla, toki PISA-tutkimus tutkii aika suppeasti myös meidän osaamista kouluissa. Eli siellä on äidinkielen ja tai luku- ja laskutaito ja kirjoitustaito ja sitten luonnontieteistä jotain vähän niin kuin vaihtelevasti. Mm -hmm. Ja meidän esimerkiksi eri maissa on opetussuunnitelmat hyvin erilaiset, opetetaan ja painotetaan eri asioita. Totta kai perustaidoista pitää jokaisessa maassa pitää huolia jokaisen oppilaan kohdalla, että siitä ei ole kyse, mutta se, että voidaanko me vedota siihen, että mikä on PISA-tuloksen tai PISA-tutkimuksen tulos, niin se kertoisi täysin meille sen, miten meillä voidaan ja osataan kouluissa ja mikä on Suomen koulutuksen tulevaisuus, niin on siitä hieman eri mieltä. Mutta kyllä sivistysvaliokunta on tätä viime keväänä keskustelleet ja tutustuneet tähän asiaan vielä tarkemmin. Ja esimerkiksi sosioekonominen tausta vaikuttaa huomattavan paljon myös oppimistuloksiin ja myös siihen tulevaisuuden osaamiseen tavallaan mm. sukupolvelta toiselle. Ja tällaisiin nyt, kun lapsiperheköyhyys lisääntyy, niin itse ajattelen, että sillä on myös vaikutusta näihin tuleviin oppimistuloksiin. Mm. Sitten meillä on tietenkin perusopetuksen lisäksi, niin meillä on ammatillisen koulutuksen leikkaukset. Ja siellä tavallaan, että jos meillä ei ole tarpeeksi tavallaan niihin perustaitoihin mm. panostusta, niin sillä on varmasti vaikutusta. Mutta yleisesti ehkä, ehkä tietenkin myös tämä. Sosiaalinen media ja puhelimet on, voi olla siinä se osa syy. Digitalisaatio yleisesti, että jos ajatellaan vaikka lukioitakin, niin meillä on kuntia, jossa opiskellaan vain digimateriaaleista ja se mm -hmm. tarkoittaa sitä, että ollaan ainoastaan sen näytön äärellä koko päivä plus, että tehdään kotitehtävät. Sieltä näytöltä. Eli myös tällaisiin tilanteisiin ei pelkästään se kännykän käyttö, vaan se, että onko meillä oppikirjoja, onko meillä materiaaleja tunneilla. Nyt esimerkiksi tietenkin hallitushan on panostamassa perusopetukseen tämän, tämän tota, oppituntien lisäämisen suhteen, mutta meillä on kunnissa tilanteita, että me ei voida hankkia sinne oppikirjoja. Niin se, että jos me lisätään tunteja, mutta meillä ei ole mistä opettaa niin silloinhan Aivan. nämä tulokset eivät tule paranemaan. Mikä, mikä on ääreen, mitä sä arvelet, mistä johtuu, että Suomen pisatulokset on laskeneet? Ja kuten sanoit, että on myös muualla, mutta Suomessa aika jyrkästi, ja meillä on myöskin naisten tyttöjen ja poikien väliset oppimiserot on, on OECD-maiden korkeimmat mm. tai korkeimpien mm. joukossa. Joo, kyllä, just näin, ja tämähän on pitkäaikainen trendi Suomessa, ja niin kuin sanoit, niin on, on muuallakin laskua, mutta se Suomen lasku on erittäin jyrkkä. Et, et nyt te, tosiaan puhelimet käytiin jo läpi, että et, et, et se on varmasti yksi yks syy näihin laskeviin, laskeviin tuloksiin. Tota, hallitus satsaa peruskoulu merkittävästi tämmöisessä vaikeassa taloudellisessa tilanteessa, niin 200 miljoonaa peruskouluun lisää, niin se on merkittävä, merkittävä tota satsaus sinne ja, ja, osoittaa sen, että hallitus näkee, että, että tämmöinen pieni maa, kuten Suomi, niin elää pelkästään osaamisella ja koulutuksella. Mitä syitä siellä taustalla on, mitä sä analysoit? No esimerkiksi tämä rauhattomuus koululuokissa, että, että siinä, on, siinä on yksi ja, ja sinne tarvitaan pien, pienryhmiä enemmän, eli, eli tämä inkluusio, mikä on ollut, ollut nyt kova sana viime hallituksella esimerkiksi, niin tota, eihän se ole toiminut. Et, et pienryhmiä kouluihin enemmän ja, ja, ja rauhalliset oppimistilat, missä oppilaat pystyy sitten oppimaan. Ja niin kuin tässä tuli, tuli, esiin, niin hallitus satsaa myös siihen, että matematiikan ja äidinkielen tunteja on tulossa lisää alakouluun ja tehdään sitä pohjaa sinne. Et, et ylemmiltä koulutusasteilta kuuluu jatkuvasti sitä huolta, että sinne tullaan todella vajavaisilla tiedoilla ja, ja tähän, tähän satsataan nyt. Ja, niin, että koko koulupolku saadaan menemään paremmin sitten, että kun se pohja on kunnossa. Mm. Hei, puhutaan vielä tämmöisestä tuoreesta ilmiöstä, josta nyt on puhuttu paljon terjaneista. Eli tämmöisiä nuoria, jotka siellä koulussa, tai siis noin kymmenvuotiaita tyttöjä yleensä kai ovat, jotka sitten koulussa esimerkiksi ovat aiheuttaneet jo häiriötäkin, että leikitään jotain kissaa tai koiraa ja, ja siellä siellä neljällä raajalla mennään ja ei laiteta kenkiä, kenkiä ulos, ulos jalkaan, kun eläimilläkään ei olla. Että jotenkin niin identifioidutaan eläimiksi. Vai onko tässä kyse identifikaatiosta vai leikistä vai mistä tässä ilmiössä on kyse, Pia? No en tietenkään ole tämän ilmiön asiantuntija, mutta oma näkemys on se, että lapsi on terve, kun se leikkii. Ja leikki on lapsen työtä osittain. Ja tietenkin tässäkin on se taustalla, että kuinka pitkälle siinä mennään ja missä tilanteissa se on soveliasta. Vapaa-ajalla voit leikkiä ja saat olla eläin. Ei minusta siinä ole mitään pahaa. Oma, lapsuudessa on leikitty ties minkälaisia eläimiä ja muita hahmoja. Mutta se, että voidaanko koululuokassa leikkiä tällaista, niin ei voida, tai voitko kotona ruokapöydässä leikkiä, niin et voi, eli rajat rakkautta ja tavallaan niin kuin lapsille täytyy myös opettaa näitä, että nämä ei välttämättä ole selviä, mutta siksihan me aikuiset kannetaan vastuuta siitä, että lapset kasvavat ja oppivat turvallisesti, ja myös tässä tilanteessa näen sen tällä tavalla. Ari, mitä mieltä näistä Terian lapsista? Niin, tosiaan vapaa-ajalla jokainen varmasti voi, voi olla mikä, mikä on sitten, mutta, mutta kun mennään esimerkiksi kouluun, niin mitä sieltä on kuulunut jo, että joitain oppilaita sitten pelottaa tämä, tämä ilmiö siellä kouluissa ja, ja, ja haittaa, haittaa oppitunteja, niin ei sen näin pidä mennä. Että et, et, kyllä siellä pitää sitten toimia, toimia niin kuin koulussa toimitaan ja välitunnillekin pistää kengät jalkaan. Että et, et, kyllä tämä on kouluissa ainakin mennyt aivan liian pitkälle, mutta totta kai itsekin haluan sitä, että. Et, et, Lapset on lapsia, että nykyään tuntuu, että kasvetaan aikuiseksi vähän liian nopeasti, että pitää, pitää saada, saada leikkiä vapaa-ajalla. Jokainen miettii, mitä, mitä sitä haluaa tehdä, mutta niin kuin sanoin, niin kouluissa tätä ilmiöä, niin en mielellään katso, että sinne mennään oppimaan ja se on se koulun tehtävä. Hyvä. Kiitos oikein paljon teille. Kiitoksia. Kiitos paljon. Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka!